nukerakentajana tämä on niin kuin ehkä semmoinen once in a lifetime, että lähtee ei toistamaan, mutta tekemään jonkun toisen taiteilijan luomuksia uudelleen, niin se on, niin kuin, se on haaste. Se on positiivinen haaste, koska meillä on niin runsastava maailma, niin sitten myös semmoisia niin kuin raikastavia keinoja, että no niin, että nyt nämä onkin kaksulotteisia, mitä tietenkin toi sarjakuva kuvamaailma myös niin kuin tarjoaa. Niin semmoinen aika suunnaton palapeli se suunnitteluprosessi, että jos on 100 hahmoa, niin sitten ruveta miettimään, että okei, tämä voisi olla toteutettu tälleen, tämä voisi olla kiinnostava näin. Mä nuketan noin 20 eri nukkeja, joista osa on vaikka muumimamman vasen käsi. Toinen hahmo saattaa olla, mä nuketan Nipsua ja sitten yhtäkkiä mä nuketan muumipapan peppukeppiä. Dr. Schrynkel on aika vaativa, kun siinä on Joachim Vigelius tekee sitä päätä ja sen päällä on valtava puku. Ja sitten minä ja Reetta Moilanen tehdään niitä käsiä. Jukke on tehnyt tosi mahtavaa työtä siinä, koska se on oppinut liioittelemaan myös omia liikkeitään niin paljon, että minä ja Reetta tajutaan, että miten sen hahmon kädet voisi toimia missäkin tilanteessa.